Pohjaset Oy on yli 65-vuotias kasvava perheyritys ja kokonaisuudessaan Pohjaset konsernissa työskentelee 130 henkilöä. Konsernin toimialue kattaa suuren osan Suomea ja Pohjois-Ruotsin. Ja Pohjaset konsernihan on 4 yhtiön muodostama kokonaisuus, jonka liiketoiminta on organisoitu 4 liiketoimintayksikköön, eli bioenergiapalvelut, kierrätyspalvelut, logistiikkapalvelut ja tehdaspalvelut. Konsernitasolla pystytään tekemään laadukkaita logistiikan ja kierrätyspalveluiden kokonaisratkaisuja niin, että koko ketju tuotteen tilauksen vastaanottamista tuotteen loppusijoittamiseen kulkee asiakkaalle sujuvasti saman yhteyden kautta. Eli se kaupan ja teollisuuden jäte tuodaan asiakkaiden toimesta tähän kasalle. Siinä sitten tehdään esilajittelua sille, eli sortataan kaikki epäpuhtaudet pois, metallit ja sopimattomat muovilaadut. Ja sen jälkeen murskataan tämä materiaali kierrätyspolttoaineeksi, joka toimitetaan sitten tuohon Oulun Energian biovoimalaitokselle. Ja tätä myötä sitten tuotetaan kaukolämpöä Oulun seudun asukkaille. Työntekijöiden arvostaminen, ennen kaikkea työntekijöiden työhyvinvointi ja siihen panostaminen kattaviin työterveyspalveluin. Siellä on Ederet-kort, virikekorttia, liikuntavuoroja, uimalippuja ja työsuhdepolkupyörä etu esimerkiksi omaa hyvinvointia ja jaksamista edistäviksi työkaluiksi. Kommunikaatio ja vuorovaikuttaminenhan on tosi isossa roolissa ja ennen kaikkea modernit viestintävälineet, sovelluksin, ne ovat todella tärkeitä työkaluja tässä päivittäisessä, erittäin hektisessä ja nopeatempoisessa ympäristössä. Älypuhelimethan jokaiselta löytyy nykyään, eli sitä on nykyään erittäin tärkeää hyödyntää. Konsernitason etuhan on se, että jos mielenkiintoa esimerkiksi siltä pyöräkoneen ratista lähtee rekkaa ajamaan, niin se ei ole mikään mahdottomuus, koska sisäisestihan asiat on erittäin helppo hoitaa. Kierrätyspalveluiden toimintahan itsessään on jo kestävää kehitystä, jolla tähdätään kokonaisvaltaisen kiertotalouden kehittämiseen. Tämä on jatkuvasti kehittyvä ja nopeasti muuttuva ala. Kierrätysvaatimukset kiristyvät ja sähköistymisen trendi, joka kulkee todella nopeata vauhtia eteenpäin, luo alalle painetta. Koko ajan on jatkuvaa seurantaa vaihtoehtoisten polttoaineiden ja koneteknologian hyödyntämiseen, joka liittyy tietysti fossiilisista polttoaineista mahdollisuuksien mukaan eroon pyrkimiseen. Taloudellisesta näkökulmasta katsottuna niin työhön soveltuvat ja modernit vähäpäästöiset koneet ja työkalut sekä tietysti työntekijöiden perehdyttäminen koneiden ja laitteiden käyttöön, jolloin saadaan tietysti kehitettyä toimintamallit ja työmenetelmät oikeiksi. Esimerkkinä alkuvuodesta tulla logistiikkapuolella suoritettu taloudellisen ajoutavan koulutus yhdistettynä moderniin vähäpäästöisen kalustoon on tuottanut erittäin hyviä tuloksia kaikista kestävyyden osa-alueiden näkökulmista. Täytyy reagoida nopeasti muutoksiin. Mieluiten pitää olla ennakoivasti, eli pitää olla askel eillä koko ajan, koska muutosten ajurina on usein maailmanmarkkinoilla tapahtuvat heilahukset tai lainsäädäntömuutokset, jotka ohjaavat niin meidän kuin meidän asiakaskumppaneidemme päätöksentekoon. Kierrätysvaatimukset kiristyy koko ajan. Kierrätyksestä siirrytään kohti kiertotaloutta, joka tietysti tarkoittaa hyödynnettävien jakeiden maksimoimista ja jätteen määrän minimoimista. Alalla muutos on todella nopeaa. Esimerkiksi tämä fossiilisista polttoaineista siirtyminen kohti sähköä ja muita vaihtoehtoisia polttoaineita sekä tämän luoma paine pysyy koko ajan siinä koko sen kehityksen mukana. Koska nykyaikainen kalusto ei ole vielä ihan näiden vaatimusten tasolla. Mutta onneksi tämä tarkoittaa sitä, että tulevaisuudessa osaamis- ja koulutusvaatteet kasvaa, osaavia koneen kuljettajia, korjaajia ja alan asiantuntijoita tarvitaan edelleen. Kierrätyksen laadun tae on osaava kone ja koneellisen erottelun hallitseva ihminen. Eli perusosaamisen ja tekemisen vaade se ei katoa mihinkään. Se merkitys lopputulokselle on ja tulee olemaan erittäin suuri.